Ja oikein hyvää päivää arvoisat katsojat, tästä lähtee taas jälleen kerran uusi SC2-komitoitu video, jossa vastakkain ovat oikealla ylhäällä spawnaava punainen tserkki nimeltään Rapture, ja häntä vasta sitten vasemmalla puolella, vasemmalla alhaalla spawnaava vihreä tserkki nimeltään Aiki, ja Zelnaga Caverns on mapin nimi, joten me voidaan katsella sitten seuraavaksi, mitä tulee pelistä, jossa on vastakkain kaksi tserkkiä. Erittäin mielenkiintoinen mirror matchup, jos tää menee myöhäiseen makropeliin. Yleensä tserkki vastaa tserkki on semmonen, että kokeillaan päättää peli nopeasti, eikä pelaajat yleensä halua pelaa tserk mirror matchupia niinkään kovinkaan pitkään, vaan yleensä sitten tekee tämmöstä russia, juustoa, cheesea. Yleensä se menee semmoseen linko painting pustailuun tai sitten road shame. Tier 2 yksiköihin ei yleensä päästä, mutta saa nähdä, miten nämä herrasmiehet sitten, tai herrasnaiset, hyvä sana sekin, sitten tässä matsissa oikein päättää mennä ja mihin buildiin ne menee. Saa tosiaan nähdä ja katella. Tosiaan en tiedä kummastakaan pelaasta yhtään mitään, mä luin mailin jonkin verran. Nimittäin ihan randomilla joku irki sanoi, että käytäpä tämmöstä sivua kuin random.org, ja sitten sieltä valitsi ihan satunnaista näitä replayfuluja. Joten noppa napsaat, ja sitten en tiedä kuka tän, kumpi näistä sitten pelaa tässä, Rapture vai Aiki, mutta katsotaan nyt. Ilmeisesti Aiki yritti mennä estämään tämän Rapturein nopean expan, mutta kumminkaan Rapture ei sitä ainakaan vielä tässä vaiheessa ottanut pelikentälle, toisin kuin Aiki. Hän otti tosiaan oman Natural Expan käyttöön, joka on kyllä aika jännä vaihtoehto tämmöisessä Mirror Matchup-peleissä, mutta jos hän saa tuo tosiaankin käyttöön, niin hän saa suuren edun tässä pelissä. Ja samaan aikaan Rapturen yksi oma drone yrittää härätä tätä Aikin omaa dronea pois, mutta ilmeisesti tämä drone vaan perääntyy takaisin omaan peissiin ja sanoi, että vaipaa, mä jätän sun viikset ja viikset, kun mitkä hemmetin siivet onkaan tuossa selässä. Mutta kumpi tässä hoitaa tämä tappelun pois Aikin? Tämä oma drone näyttää lupaavan hyvältä tässä vaiheessa, mutta saattaa olla silleen, että Aikin oma drone kuolee tämän Rapturen oma drone johdosta, ja niin onkin, Rapturen oma drone voittaa. Voi mennä takaisin kotiin sitten paijaamaan Queenin pesää, tai no anteeksi, sitä pikkusta toukkalarvaa, mikä sillä siinä perässä onkaan. Enpäs puhu tuostakaan yhtä enempää. Ja samaan aikaan Aiki näkee itse asiassa täällä tulevan oman expan, no vastustajan expan, mieluumminkin tämän Rapture expan, joka tosiaan läksi käyntiin tuossa Natural Expalla, mutta sitä huolimatta Aiki sai kyllä varmasti valmiiksi tuon oman Natural Expan, joka nyt itse asiassa valmistuu tällä hetkellä. Ja ensimmäiset queenit on tulossa pelikentälle, ja totta kai sitten kaksi queenia tällä Aikilla molemmista hatchereista, ilmeisesti yksi, koska hän sitten alkaa spawnaamaan larvaa niille ja varmasti levittää creepiä sen jälkeenkin. Metapult Boost on tulossa taas tämän Rapturen puolelta. Saa tosiaan nähdä, että meneeköhän tosi nopeaan hyökkäväisen aggressiivisen hyökkäykseen vai ei. Linkoja kumminkin tulossa pelikentälle, ainakin Aikin puolelta. Jonkin verran yksi Spine Growleri tuohon Natural Expan viereen puolustamaan sitä. Varmasti loistava vaihtoehto, ettei sen ainakaan mitään linkorussia pääse ihan heti tulemaan. Muutama linko kumminkin ne Rapture lähettää. Saa nähdä, saako nämä kaksi linkoa sitten minkälaista scout-infoa aikaiseksi. Hänet ilmeisesti tiedä tuosta Natural Expansista, mitä tietää itse asiassa tällä hetkellä, koska tuolla on ollut yksi drone ja yksi overlordi tämän Aikin Natural Expansilla käymässä jo aikaisemmin päiviä sitten, mutta juontaa hänet tämmöisen ikinä huomaa. Kumpikin Spine Crawl tulee valmiiksi ja nämä kaksi linkoa tuhoutuu varmasti nopeasti. Ei saa minkälaista scout-informaatiota, vaan saako. Kyllähän itse asiassa pääsee tämän Aikin peissin katsomassa, mitä se löytyy. Hän näkee tuon spawning poolin humputuksen, hömpytyksen, näkee sieltä, että varmasti tuo Metapoint Boost on tulossa. Samaan aikaan sitten Rapture oma Metapoint Boost itse asiassa tuli pelikentälle, ja samaan aikaan hän sitten saa loistavan speedy edun ja pystyy katsomaan sitten joka puolelle, että mikä on meininki. Tämä yksi linko itse asiassa kuolee. No, se kuoli hyvän syyn takia. Hän näki kaiken tarvittavan, että sille mitään Roach Warrenia tällä hetkellä ole pelikentällä, vain tuo Metapoint Boost oli tulossa spawning poolista. Kaksi Spine Growleri tosiaan täällä Aikilla vähän jännästi sijoiteltu tuohon keskelle, koska yleensä tserkkipelaat sijoittaa nämä Spine Growlerit silleen, että lingot ei pääse niitä joka puolta kiertämään, eli pistää ihan tuon hatchin kylkeen tai sitten mineraliin tänne kulmalle, mutta samaan aikaan itse asiassa Rapture tekee oman Spine Growlerin tänne tämän Aikin Natural Expan viereen, joten saattaa olla kyllä kohtalokas isko, jos Aikin tätä ei näe. Hän kumminkin näkee sen vihdoinkin. Tajuaako? Kyllähän tajuaa sen ja siirtää oman Spine Growlerin tuohon Vespin Kaiserin päälle.
kaasumestan päälle. Varmasti pystyy siitä sitten tökkimään sillä isolla letkullaan suoraan tuota Rapturen omaa Spinecrawler, joka kyllä varmasti tuhoutuu ennen. Itse asiassa hän peruuttaa sen ja ottaa vaan scout-informaation sitten, mutta sitten sekään ei paljon saa, koska nämä linkot varmasti hoitavat tuon yhden dronen pois. Samaan aikaan sitten täällä itse asiassa Aiki ottaa muutama scout-info, näkee, että Rapturella on tullut muutama linko, anteeksi, kuin nämä Rhodes-pelikentälle, Rhodes Warren on tosiaan tullut, mutta kummallakaan pelaajalla itse asiassa ei ole tulossa leiriä, vai onhan täällä Aikilla tulossa leiriä, kaksi Evolution Chamberia kanssa, ilmeisesti ensimmäiset uppi hommat nähdään ihan juuri, vai nähdäänkö, ei ainakaan vielä. Kaksi Evolution Chamberia kumminkin on valmiina, joten varmasti kohta alkaa niitä uppeja tulemaan. Joko melee uppi tai sitten karpaase. Mä en kumminkaan näe, että hän ottaa missille upgradeja vielä, koska tätä Rosewarren... Itse asiassa Rosewarren on tullut, sitäkään mä en huomannut. Kyllä on tänään jäinen juontaja täällä omassa studiossani, mutta ei se mitään. Näin voi joskus käydä. Kumminkin Aikin yksi linko yrittäisi kouluttaa, mutta se ei varmasti mitään tällä hetkellä saa muuta informaata kuin noita Rhodesia, jotka tuossa Natural Explorella tällä hetkellä pyörii aika läjäpäin. Ja lisää Queenia totta kai pelikentälle sitten levittämään kriippiä ja larvaa noihin hatchereihin. Ja itse asiassa täältä tulee Rapturin puolelta kanssa Evolution Chamber käyntiin ja sitten Aikin puolella todetaan tuo Rhodes Speedyuppi ja Rhodesia kanssa niin ikään pelikentällä hänenkin puoletaan, mutta Tier 2 yksiköitä ei ole vielä nähty pelikentällä. Saa nähdä tuleeko kummalta kanssa Spirea sitten pelikentälle vai ei. Spiri olisi ihan hyvä lähestymistapa kyllä tässä vaiheessa. Itse asiassa Aiki ottaa tällä hetkellä tuo missile upgrade level 1. Rhodeselle siis ja Hydraliskelle kanssa. Ja sama aikaa läksi, itse asiassa menen sanoa, että meleuppi läksi tulemaan, mutta eipä tullutkaan, vaan sitten Rapture päätti ottaa tuon missile upgradein kanssa. Eli siellä tulee kanssa näille Rhodeselle ensimmäinen aseuppi. Ja 17 dronea on tulossa Rapturin puolelta omistaa Hatcherin monista, joten aikamoista spämmimistä ekonomian suhteen ilmeisesti hän haluaa ja pelkää sitä, että toinen saa suurman edun, koska tämä meidän herra vihreä Tserkki nimeltään Aiki sai tosiaan aikaisemmin käyttöön tuon oman Natural Exposan, niin varmasti tajuaa sitten, että hän on varmasti jäljessä pikkusen tuossa ekonomiassa, mutta ei kumminkaan paljon. Suplaissa hän on pikkusen jäljessä, mutta se taitaa olla niin, että kun mä loitaisin oikein täpin täältä. Worker supply, eli työntekijöiden määrä 43-48, eli itse asiassa tällä meidän Rapturilla on siis enemmän työntekijöitä tällä hetkellä kuin tuolla Aikilla, joten sen puoleen aika jännä homma. En tiedä mitä tuolla yksi Itlaava Workeri tekee, ilmeisesti se on vaan misklikki tuolta kaasun puolelta sinne takaisin töihin. Siellä on vaan kaksi työntekijää itse asiassa tällä hetkellä kaasulla, tossa kaasulla, en tiedä miksi hän sinne jättänyt vain kaksi. Aikamoista makropeliä tosiaan kyseessä. Borrow-uppi on tulossa Rapturin puolelta ja sitten tuo Rhodesien Speedy-uppi kanssa. Ja vihdoinkin tämä Rapture tajuu, että tuolla on Aikin yksi spottava Overlord ja varmasti tämä Queen saa tapettua sen. Hän ei pääse varmasti karkuun tuolla Overlordin ennen kuin se kuolee ja se varmasti pistää sen pikkusen supply-blokkiin tämän Aikin. Jos pistää, kyllä se pistää, pikkuiksi aika ainakin siinä meidän turhaa 100 mineraalia kyllä käyttämättä, mitä samaan aikaan sitten Aikin oma armeija tulee sitten tämän Rapturin suoraan oman peisin Naturalikon viereen ja varmasti saa muutama Rhodesifrakin, mutta siinä on kumminkin tarpeeksi Spinecrawlereita ajamaan tuo hyökkäys pois, joten sen puolelle ihan hyvä puolustus Rapturin puolelta. En tiedä miksi en yritti edes puskea tuosta, varmasti tajua, että spinet varmasti auttavat tuossa puolustuksessa enemmän kuin pelkästään Rhodesit, joten sen puolelle ehkä vähän overcommit. Jos näin voi sanoa, luotti liikaa itsensä omaa armeijaa, mutta luottaminen kyllä kannattaa peleissä joskus. Ei vaan tällä kertaa tänään. Infestoreita tulossa Aikin puolelta, niitä käytetään yhä useammin sen viimeisen patchin takia, koska ne tekee armoiden yksiköitä vastaan, jos se edes tuli se uppi, mutta näin mä voisin kuvitella. Ainakin siinä beta-patch-noteessa luki, että se tekee armoiden yksiköitä vastaan enemmän damagea kuin normaalisti tai ennen. Se Funkokrotti, niin en tiedä sitten tekeekö tosiaan enemmän vai ei. Itse asiassa kun yksi infestori tulee pelinkentälle kartaa, tekeekö se tosiaan näin. Ihan juuri poppaa sieltä ulos, sieltä itse asiassa tulee kartaus nopeasti tuolta Funkokrotti. Deals 30% more damage versus armored units, kyllä näin on. Joten muistin senkin ihan oikein, tai no muistin, jolloinkin oli vähän semmosen
sekavissa olosuhteissa, että tekikö se näin vai ei, koska se oli tosiaan beta patch note, että niitä voi aina vaihtaa sitten ihan viralliseen patch noteen, mutta enää ei kumminkaan ollut, vaan tosiaan se teki armored yksilöt vastaan lisää damagea, tai extra damagea. Tuossa on kumminkin aikalleen roadseja tällä hetkellä Aikin puolelta, ja tämän Aikin kannattaisi ottaa varmasti kultaisvoin mieluummin, koska tämä koko mennessä on Reaperi, mutta Rapture se nimi on, niin pelaa aika passiivista peliä, vaikka hänkin ottaa tosiaan oman makrohatcherin, oman basein, main basein ja sitten varmasti expan tänne toiselle expalle. Ja samaan aikaan tosiaan tämä Aike on ottanut oman expan käyttöön, mutta mä vaan luulen, että kannattaisi kultaista ottaa käyttöön, koska Aike on nyt lähempänä kumminkin tätä keskustaa kuin tuo Rapture. Saa nähdä mitä pelissä tulee tapahtumaan, nimittäin Aiki ilmeisesti puskee eteenpäin. Tunnelin Glossi on tullut valmiiksi Rapturelle, joka varmasti saa jonkinlaista tuhoa aikaiseksi, jos tämä Aiki ei sitä huomaa. Kumminkin Aiki puskee eteenpäin omalla armeijalla, jossa on kyllä aikalleen Rhodes, ja varmasti saa jonkinlaista tuhoa aikaiseksi. Samaan aikaan Rapture oma armeija tulee sellaista päin, varmasti saa Fangolkortin noihin omiin Rhodesihin kiinni, ja varmasti tekee extra damagea sitten niihin. Ja tämä Aikin armeija kyllä näyttää sulvaa helposti Rapturen armeijan johdosta, ja samaan aikaan muutama Infested Terran tulee. Infested Terran, ilmeisesti. No oli se Infested Terran, kyllä ihan oikein. Mielestäni sanoin Infested Marine, mutta ei kumminkaan ollut Marine kuin Terrani. Ja samaan aikaan sitten Aikin omat Rhodes varmasti kärventämättä nämä Rapture Rhodes ainakin jonkin verran, mutta ei kumminkaan tarpeeksi tämä yksi Infested Terran, kun Infestori menee tuonne piiloon maan alle kulmaan. Ja samaan aikaan sitten varmasti Rapture pystyy tämän hyökkäyksen hoitamaan pois helpostikin. Ei ollut kumminkaan niin paljon ongelmia. Siinä menee maan alle palattamaan energiaa itse asiassa omilla roadseilla ja sitten varmasti saa senkin hyökkäyksen pois alta. Tämä investori voi tutkia paikko vapaasti. Tuolla ei ole yhtään spottava yksikkö. Itse asiassa tuolla on yksi spottava yksikkö. Huomasin senkin vasta juuri äsken. Joten siellä on tosiaan yksi overseeri pelikentällä, mutta se ei kumminkaan näe tuonne asti, jossa tuo investori piilossa on. Ihan jumissa siellä näkyy sen hienot, mitkä ikinä onkaan sarvet. Ja samaan aikaan tulee sitten lisää Aikin roadseja tänne suoraan Naturalexpan vielä. Yrittää ottaa itse asiassa nipaa tuon Naturalexpan pois, mutta näin kumpikaan on. Samaan aikaan Rapture itse asiassa nipaa kaikki nämä investorit saustalta pois. Yksi Fangolkortti kumminkin tulee Rapturen roadsien päälle. Se ei kumminkaan paljon vahinkoa tee aikaiseksi, mutta varmasti tarpeeksi, että Aikin nämä roadsit pystyvät hoitamaan sitten Rapture roadsit pois. Samaan aikaan joka ikinen Rapture roadsi itse asiassa tuhoutuu. Ja samaan aikaan sitten Aike pääsee eteenpäin omalla armeijalle. Ja samaan aikaan sitten itse asiassa Rapture menee maalalle palauttamaan olemme roadsilla helttiään. Ja nämä Rapturen roadsit itse asiassa pikkuhiljaa alkavat tippumaan, nimittäin Aikin omat roadsit näyttävät voittavan tämä tappelu, mutta kumminkin Rapture makroa tällä hetkellä aika hyvin omia yksiköitä pelikentälle ja lisää yksiköitä itse asiassa tulee välttämättä lisää koko ajan jatkuvalla syötellä ja näitä roadsia on kyllä semmoinen määrä, että tämä Aike ei pystynyt sitä hyökkäystä kyllä niin hyvin tekemään tai saamaan sen käyntiin. Kyllä sen pientä tuhoa olisi saanut aikaiseksi, mutta kumminkaan ei saanut tarpeeksi. Olisi kannattanut tää Naturalexpa itse asiassa ottaa pois. Se olisi saanut enemmän ekonomista tuhoa kuin se, että menee muutaman droneen ja muutaman tuommoisen roadsin tuhoamaan taustalta. Hatcheri kumminkin maksaa 300 mineraalia, niin siitäkin syystä kannattaisi se keskittää tulen. Ja koska sulla oli tosiaan aikaa tuhotakin sen, koska tämä Rapturen armeija oli tässä Naturalexpan rampin vierellä vähän aikaa pyörimässä muutaman sekunnin ajan. Jännä vaihtoehto muuten, mä huomasin just äsken, että molemmilla on tulossa Ultralisk Caverni pelikentälle. Itse asiassa tuolla on tällä Aikilla, mutta missä täällä on sitten Rapturella tulossa tämä. Itse asiassa siellä on muutama Infested Terran tuhoamassa droneja samaan aikaan, mutta ei varmasti näe, että kuinka paljon tuhoa saa aikaa. Muutama drone saattaa kuolla, mutta ei se enempää. Ja edelleen tuo yksi Infested. Miksi mä en sanon Infested? Investori on tuolla maan alla. Ja samaan aikaan tämä yksi oversi varmasti spottaa sen. Ja sitten missä täällä on Ultralis Caverni tullut. Tuolla itse asiassa tullut. Ja samaan aikaan sitten Shieldi uppi. Ja varmasti tämä pelaaja Aike ottaa varmasti se Shield upin kanssa. Mutta saa tosiaan nähdä, että kumpi sitten voittaa näillä omilla ultraliskeillaan vai käyttääkö sitten toinen vain hämäyksen vuoksi sitä. 62 linkua tulossa tällä hetkellä Rapturin puolelta ja 3 ultraliskia ja samaan aikaan sitten Aiki puskee eteenpäin omalla armeijalla, jossa on 2 investoria kauhealla ja Rhodesia. Ja tämä hyökkäys käydään tässä Rapturin Naturalexpan vieressä, jossa kun on jokipointti, on varmasti tämä hyökkäys ottaa kiinni ja hän perääntyy itse asiassa parempaan jokipointtiin, jossa sitten päästään ympärille kerään. Nyt kannattaa itse asiassa perääntyä, koska tuommoinen Fangokortti varmasti tekee oman työnsä tuossa armeijassa.
nämä investoinnit ovat elintärkeitä. Samaan aikaan tulee kyllä linkoja sen verran varmasti, että tämä Rapture pystyy hoitamaan tämän armeijan pois alta, mutta tuossa kumminkin Rapturella jonkin verran noita roadsia vielä järjellä, että varmasti hoitaa edes suurimman osan aikin näistä roadsista pois. Muutama investoinnit tulee pelikentällä näiden investoinnin johdosta, mutta sekään ne varmasti auttaa, ne pitää tulla lisää ultraliskejä pelikentällä, ja se varmasti hoitaa loputkin roadsista pois avalla. Naurettavan helposti. Kattokaa tässä päästä makana, kun ne repivät suorastaan roadsien päät irti noilla omilla hampailla ja syöksy hampailla, mitä ikinä onkaan tuossa piikkiä noitten naaman eessä. Ja loput investerit tuhoutuu siinä. Ja Aiki joutuu perääntymään omalla armeijallaan takaisin sinne, minne kuuluu, omaan peissiin. Mutta siitä huolimatta Aiki uskaltaa hyökätä eteenpäin. Ja nämä ultraliskit kyllä ovat suorassa vaarassa nyt, mutta siitä huolimatta sieltä tulee fankalokortti suoraan näiden roadsien päällä. Varmasti tekee oma vahinkonsa siihen. Itse asiassa tekee aika yllättävän paljon vahinkoa. Itsekään en tiennyt tuota, että tuo fankalokortti kyllä tekee noin paljon vahinkoja roadseihin. Mutta hän saa simpattua tämän Rapturen toisen expan. Queen ainakin pois yksi overseeri, kun ultraliski tuhoutuu siinä, toinen ultraliski tuhoutuu kanssa. Ja Aikin nämä roadsit kyllä järkevästi mikroavat itseään ylös alas täältä maanantaja maan päälle. Nimittäin hän saa täydet energiat noille roadsille saman tien. Ja sitten hän alkaa snipaamaan näitten Rapturen omia droneja. Rapture itseasiassa huutaa, että fuck noob, en tiedä minkä takia kumminkin hän ottaa muutamia droneja fräkeen pois siellä taustalla. Tämä Natural Expo saattaa tuhota itseasiassa toinen Natural Expo, mikä nyt ikinä onkaan. Toinen Expo, mieluumminkin. Saattaa tuhota näitä Rogin johdosta. Ja lisää Rogin festoreita on tulossa pelikentällä. Niitä itse asiassa pusketaan koko ajan. En tiedä minkä takia hän tekee ultralisk cavernin ihan vaan vuoden vuoksi ilmeisesti. Täällä kumminkin tulee nämä Rapturen omat Rogit taustalla sitten hoitamaan nämä pois. Vai ei vieläkään ollut overseerä pään päällä, kun samaan aikaan sitten Aiken oma armeija tulee taustalta. Hoitaa varmasti Natural Expon pois. Tämä Rapturen Natural Expon pois, joka tuhoutuu siinä. Saman tien itse asiassa tuleva Queeni tuhoutuu kanssa. Ja tässä on kyllä aika suuri ekonominen etu tällä hetkellä Aikella päällä. Mutta samaan aikaan tulee sitten nämä Rapturen omat Rogit taustalta. Mutta saako sitten tarpeeksi aikaa tuohon nättiin fankalokortti suoraan tuohon rampin. Rampissa oleviin roadseja, jotka sitten pysähtyvät pikkuisessa aikaa ja samaan aikaan itse asiassa Rapture lähtee pelistä pois. Jostain kumman syystä. Kurva Anuat! Rapture siellä jotain huuteli. En tiedä kyllä yhtään mitä se huuteli, mutta kumminkin hän jotenkin sitten ei tykännyt tästä ratkaisusta ja lähti pelistä pois. Vähän jäi sitä kommentointia kyllä mun puolelta kieltämättä. Koko ajan unohdin ton Rapturen nimen. Mä sanoin koko ajan, että Reaper. Jostain kumman syystä. Reaper, kun Rapturehän se oli. Rapture. Ja Aiki. Tosiaan, jännä pildi. Pelkkiä investoreita ja roadseja. Ja näytti toimivan kyllä tätä pildiä vastaan erittäin hyvin. Pelkkiä roadseja, ultariskejä. Ultariskitkin tuhoutuvat yllättävän nopeasti kyllä roadsien alla. Mutta aika jännä Jerkki vastaa Jerkki ainakin siihen asti, kun se actioni alkoi. Tai no, siitä asti, kun se actioni alkoi mieluumminkin. Koska aika makropohjainen peli, mitä yleensä ei Jerkki-peleissä näe. Tai Jerkki vastaa Jerkki-peleissä, mutta ihan mielenkiintoinen matsi kaiken puolin. Ja pientä rakea tuli sieltä kanssa. Se on aina niin ihana nähdä kaikkien pelaajan puolelta. Etenkin jos pelaa rakee niin loistava vasti kuin tämä kaveri sitten. Että fuck noob, en tiedä minkä takia sitten oli noobi, mutta eipä välitä siitä, vaan mennään seuraavaan matsiin. Ja Lisa saa lähettää sinne amadeus2@gmail.com. Ja se on moro.